Matti Peltola, alkuun onnittelut voitosta. Millainen fiilis itse ottelusta jäi? Ensinnäkin hyvä fiilis. Saatiin otettu voitto tästä pelistä. Muuten vähän kaksijakone. Vaikka voitettiin 3-1, niin ei silti päästy ehkä. Tai mä sanoin, että ei päässyt helpolla, mutta oli paljon juttuja, mitä pitää vielä parantaa jatkoa. Mutta hyvät fiilikset totta kai. Tuntuuko tällainen derby tuolla kentällä jotenkin erilaiselta verrattuna tavalliseen vastustajaan? Ehkä nyt kun ei ole faneja niin paljon, niin se tietyllä tavalla poistaa sitä katsomasta tulevaa painet ja tunnelmaa, niin ehkä nyt tänään ei sillä tavalla tuntunut. Totta kai tunteet käyt kuumin molemmilla puolilla, mutta ei niin paljon kuin ei ole katsojia paikalla. Sä oot saanut tässä kauden alussa tosi paljon peliaikaa, etenkin topparin tontilla. Onko se sun uusi pelipaikka? Joo, kyllä se tuntuisi tällä hetkellä olevan joo, uusi pelipaikka. No, miltä sun pelaaminen topparina on sujunut, tai miten se on sujunut? Miltä tuntuu pelata siinä? Sopiiko se sun vahvuuksiin hyvin? Joo, on tuntunut kivalta pelata topparin. Joo, siinä on jotain hyviä puolia, että pääsee käyttämään omia vahvuuksia siinä myös. Mutta huomaa, että on vielä aika paljon parannettavaa, jos haluaa siinä mennä eteenpäin. Kiitos Matti ja tsemppiä jatkoa. Yes, kiitos.